No niin, tervetuloa taas KTPK and Afefils 11. Ihan alkujuttu, meidän kissa. Meidän söpöpin kissa. Tai meidän. Teidän. Se on Topiaksen, mutta kuitenkin söpö. Se hassuilee. Se hassuilee, eli pikkikissa. Ja lempinimi on Musu. No. Mahtavat ilmeet tänä aluksi. Niin. Eli tänään olisi muutenkin tarkoitus vaihtaa sitä meidän profiilikuvaa siihen. Laittaa siihen joku uusi. Niin me taidetaan tehdä se sitten Paintilla. Tai sillä toisella. Niin. Kuitenkin. No. Niin. Sellainen oli tämän kerran tämmöinen jutska. No, tai tällainen pikkupätkä. Mä saatan aloittaa tää stopille ja mennä tekemään ja sitten jatketaan. Tästä tulee niinku vähän niinku My Day. Vai? Tai muitakin. Nyt sanois meidän päivä. Ja kuitenkin tehdään me jotain muitakin videoita kuin vaan tällaista meidän päivää. Kyllä me jotain muutakin tehdään. Mutta nyt me mennään syömään. Morjes siksi aikaa. Tai no, kattokaa Piksun silmiä. Ne näyttää vähän pelottavia valoista. Piksu ei tykkää valosta, niin se pitää silmikin. Ja söpö kissa. Ja täällä on kaloja. No rapuja. Ai rapuja. Niin kato. Ne on tämmösiä älyjä. No niin. Morjesta Piksu. Nähdään sitten taas joskus. Noniin. Siinä on mahtava leipä. Kattokaa kun mä syön sen. Mä en kyllä sitä hyvää täytteitä. Tässä kato. Tää on ihmeellistä. Mä voitan leipää. No niin, ihan taas kohta. Tervetuloa taas tänne meidän hienon videoon. Nyt minä syön leipää. Hyvä. Kuvaatko sä nyt mua? Joo. Eli näitte äsken maahan leipää. No. Nyt tulee leipää. Kyllä. No niin. Nyt minä näytän erään jutun. Katsokaa. Näitte äsken kun söin leipää. Katsokaa tää nyt. Mahtavaa. Itsekin tykkään. Siis niinku oikeesti. Ja me annettiin Piksullekin tietysti, koska Piksu tykkää kinkusta. Kissa tykkää. Me ei voi vastustaa mitenkään kinkkua. Se on niin pyhä aine. Katsokaa. Me syödään leipää. Mä pitää ottaa yhden palasen. Taas mä syön paloittain nyt tässä saamari. Tästä on tullut jo 9000 K. Kattokaa. No niin. Kyllä. Katsokaa, tämä on uusi amnesia leipä. Nam. Siitä lähti pala. Katsokaa. Tässä on viimeinen, siis näin. Syön tämän reunan. Katsokaa. Tässä ei enää yhtään reunoja. Tässä on yksi reuna. Sitten näette, se poistuu. Koska söin sen näin. Siinä ei ole mitään. Ja nyt mä syön lämmintä maitoa. Syöt lämmintä maitoa. Juon. Meillä on kato vähän huono Suomi. No ei ole. Oikein rasvasta ihanaa maitoa. Helvetti. Mitä hittoa sä teet? Tippaan. Tätä. Mutta jos haluat tietää, muistatte kai laulun Jumalan kämmenellä ei pelkää ihminen, niin oikeasti se menee näin. Jumalan kämmenellä nyt pelkää ihminen, pirun perseessä ei pelkää ihminen. Niin. Siinä oli tällä kertaa meidän mahtavat videot.